Tervetuloa Totalveneen videoiden pariin. Tällä kertaa tutustumme esteettömän veneilyn mahdollisuuksiin, saloihin ja haasteisiin. Poikkeamme Fasterin esteettömällä uutuusmalli 545 SCA:lla yhdessä esteettömyyden asiantuntija Heikki Konttisen kanssa kahteen erilaiseen saarikohteeseen kokeilemaan, kuinka hyvin pyörätuoliveneily ja retkeily oikein onnistuu. Heikki on ollut mukana kehittämässä Fasterin erikoismallia, jonka hydraulinen keularamppi ja leveä ovi mahdollistavat kuskin paikalle pääsyn pyörätuolilla, joten veneestä homman ei pitäisi jäädä kiinni. Mutta päästäänkö Kaunissaaressa laituria pidemmälle? Ja löytyykö silokalliota, jolle voisi rullata ihailemaan ulappaa? Kohta se selviää. Sä laitoit nyt tuolla pyörätuolin lukolla kiinni vaan, eli se riittää niinku tämmöiseen hyvän keliin. Ilmeisesti niin kuin ihan täysin. Joo, kyllä tämä pysyy tässä, tai mä pystyn pitämään tätä. Sitten on rivi kiinnityslenkkejä myös tuossa. Kyllä, silloin kun on pahempi keli justiin. Ja sitten tietysti sähköpyörätuoli painaa sen verran paljon, 300 kiloakin, että ne on pakko kiinnittää. Sitten vähän sen mukaan, että minkämoinen on vamman taso, että mulla on voimaa käsissä ja keskikroppa toimii, mutta sitten vähän mikä on fiilis. Sitten itsestään kiristyvillä vöillä kiinnitetään pattia. Että joo. Niitä on vene täynnä, että voi mihin vaan. Yksi oleellinen erohan tässä tietysti on se, että on tämä väliovi. Se mikä on hyvä perusmallissakin on se, että se on yksi osanen, se aukeaa hyvin helposti. Siinä on hyvä kaide, millä se on helppo avata. Nyt se on vaan niin kuin tuplasti leveämpi. Kyllä. Kyllä. Joo, se on 75 senttiä leveä ja sitä mahtuu lähes kaikki pyörätuolit, että muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta. Onko tässä sitten, niin kuin pulpetti on sama? Et siihen ergonomiaan ei ole tarvinnut tehdä mitään muutoksia, se toimii samalla tavalla kuin sitten penkiltäkin ajaessa. Kyllä, että, kyllä. Samanlainen. Että tämä, ainoastaan tämä pulpetti on muutettu, joo, just näin. Tämä repsikan pulpetti. Ja sitten tietysti nämä penkit, että nämä saa irti. Joo. Irti niin Eli nämä lähtee ihan nostamalla. Joo, ne lähtee sitten kun nostaa, niin ne irtoaa. Ja sitten tätä voi muokata tänne, saa samat varusteet kuin normaali 545-enkin. Että joo, eli istuinlaatikoita tai niitä askelmia tai ankkuritelineitä ja muuta. Miten sitten lähtökohtana kuitenkin ollut tämmöinen niin kuin NS-vakiomalli? Fasterihan nyt toki on ensimmäinen semmoinen näistä perinte isommista alumiinivenevalmistajista, joka on lähtenyt tekemään keularampillisia veneitä. Kyllä se niin kuin hinta oli se ensimmäinen, että piti olla joku vene, mikä oli jo olemassa tavallaan sen tuotannon takia, että jos tehdään erikseen sitten mittatilausveneenä, niin hinta nousee niin korkealle, että sitten se ostajakunta häviää, että tämä vene nyt sattuu olemaan semmoinen sopivan kokoinen ja sitten tässä oli toi keularampi, mitä muutettiin. Ja alkuun mä tietysti V-pohjaa mietin sitä rantautumista ja muuta, mutta kyllä se tämmöinen itse asiassa tosi hyvin niin kuin ajossa ja sitten rantautuminen, niin toi ramppi kyllä pitää, jos sen pääsee laskeen vaan, niin pitää sen veneen vakaana sitten. No mutta sitähän me lähdetään nyt koittaa, että tässä on idea Vuosaaresta, päästään tästä lähteä liikenteeseen ja katsotaan mitä nämä Helsingin pääkaupunkiseudun edusta ulkoisaaret tarjoaa niin kuin esteettömyyden kannalta. Nyt meillä on vene kuitenkin, millä päästään pyörätuolilla sisään ja pyörätuolissa pystyy ajamaan ja pystyy pyörätuolissa liikkumaan tuonne saaristoon, niin lähdetään kokeilemaan, kuinka pitkälle päästään. Sä oot Heikki, tämmönen vois kai sanoa niin kuin esteettömyyden asiantuntija niin kuin ammatiltaskin nyt, niin minkä taustan kautta tämmönen homma niin kuin sit lähti liikenteeseen? No mä oon ollut ihan pienestä asti niin kuin rakennusalalla ja missä mä oon loukkaantunutkin sitten 19-vuotiaana parikymmentä vuotta sitten. Mä jossain vaiheessa hoksasin, että kun mä yhdistän sen rakentamisen kokemuksen ja sitten tavallaan sen elämän vammaisena, kun parikymmentä vuotta ollut tuossa pyörätuolissa, niin että mun on helppo sitten tavallaan innovoida kaikkea uutta siihen ympärille, kun mä osaan sanoa, miten se myös rakennetaan. Ja sitä kautta sitten veneily on ollut mulle tärkeä niin kuin pienestä asti, että mulla on 11-vuotiaana ollut oma vene, ensimmäinen, millä mä oon liikkunut. Kun muut on mennyt mopolla, niin mä oon mennyt veneellä oikassu aina vähäsen. Ja siitä se sitten lähti, että eka me suunniteltiin Alukatin kanssa yksi vene Ylöjärvellä, mikä oli sitten hyvä vene, mutta äärettömän kallis. Ja sitten mä niin kuin etin vähän halvempaa, että kaikilla olisi mahdollisuus myös pyörätuolista veneillä, niin sitten tämä Fasteri sattui tulee. Ja siitä lähdettiin sitten, mä kysyin, että kiinnostaako. Ja Jani sanoi, että kyllä se kiinnostaa. Just oli tullut joku kysely Ruotsista. Ja
No mut sit lähti yhteys Fasteriin, löytyi sit ilmeisen helposti, että pääsit niinku toteuttaa itseäsi veneen kehittämisessä vai? Kyllä joo, se sanotaanko, että Fasterilla se kokemus oli niin jäätävä, että ei mun tarvii sanoa kuin puoli sanaa, niin Jani jo hoksaa sitä, mitä me tehdään. Mutta sitten mä sanoin, että kun näiden myynti tietysti on siellä Brand Oyjllä tai Pikeboard Worldissä, niin mä sanoin, että jos me ruvetaan tätä tekemään, niin me tehdään tätä yhdessä, että ei ruveta niin kuin kaksi eikä yksin vaan kaikki. Ja niin ne innostui sitten kaikki, että me yhdessä tätä tehdään. Ja just idea on, että tehdään niin kuin sarjana näitä veneitä, että pystytään pitämään se hinta alhaalla. No sanoit aikaisemmin tuossa, että siis 4 000 euroa on hintaero. Mitä sä koet, että kuin iso markkina tämmöinen niin kuin esteettömien veneiden markkina sitten esimerkiksi Suomessa nyt, jos ajattelee Suomea pelkästään, niin miten? No kyllä mä uskon, että siinä markkinassa, että kun Suomessakin sanotaan, että on semmoinen 550 000 vammasta ja 800 000 vanhusta, että se on 1,3 miljoonaa. Ja tietysti niistä ei kaikki tarvitse tämmöistä venettä, mutta sitten kumminkin sieltä löytyy se oma asiakaskuntansa. Ja tämähän yhtä hyvin vanhuksille ja tietysti työkäyttöönkin tämä on hyvä tämä vene, kun täällä on nämä kiinnityspisteet. Että kyllä mä uskon, että tälle löytää semmoinen oma asiakaskunta löytyy tälle. Mutta Suomi on tietysti pieni markkina niin kuin globaalisti, että Ruotsi heti paljon isompi, puolet isompi. Että ja puhumattakaan Euroopasta. Ja miten noin niin kuin yleisesti ottaa niin kuin esteettömyydestä, kun puhutaan, niin siis sehän tarkoittaa, siinä on varmaan aika tarkatkin tämmöiset säädökset olemassa tai millä määritellään, että milloin voidaan puhua esteettömästä ja milloin ei. Päteekö ne myös sitten veneiden kohdalla esimerkiksi? No veneissä te on tavallaan, että me ollaan lähdetty veneitä kehittämään, niin ei ollut minkäänlaista säännöstöä, että me ollaan tavallaan luotu sitä säännöstöä, niin kuin esimerkiksi nämä kiinnitysvyöt, mitkä me on tuotu, niin nämähän suoraan periaatteessa takseista. Että tavoite olisi, että se koko ajan kehittyisi myös vesillä se esteettömyys. Ei sen tarvitse olla välttämättä ihan pilkulleen, mutta no kunhan on sinne oikeaan suuntaan. Me sitten saavutaan kaunis saareen. Tää on tämmönen luonnollinen lahti, mitä on vähän rakenteella parannettu, vähän aallonmurtajaa ja kunnon iso satama, missä on aisa- ja pojupaikkoja. Nyt koeponnistetaan sitten tää keularampi. Kokeillaan nyt. Tässä esimerkiksi näyttää, että vähän normaalia korkeampi kuin betonilaituri, mutta mä luulen, että kyllä me tohon parkkeerataan. Ihan niin, jos on lukot päällä. Noin. Sehän nouseeko hissillä? Aika hienosti. Se on siinä parkissa. Aika hienosti. Ja tähän kun sammutetaan vehkeet, niin se vene jää siihen. Että se ei välttämättä köysiä tarvi, mutta me yleensä jos lähdetään käymään täällä vähän sisäsaaressa, niin laitetaan yksi köysikin. No varmuuden vuoksi, joo. Sehän istuu siinä hienosti. Onpas kerrassaan makea systeemi. Siinä on voimaa sen verran, että se nostaa ton koko veneen keulan. Joo. Ja helpottaahan tää ihan normi arkeekin, että jos on vaikka mökki kuorma tavaraa menossa mökille, niin tuut mökkilaituriin ja keularampilla vene laituriin kiinni siihen ja sen kun rupeaa purkaa tavaraa. Kyllä, kaikessa tämä auttaa niin kuin tavaraa tai vanhus tai pyörätuolilla millä ikinä meneekään. Ja tässä nähdään nyt, että tämä on vähän normaalia korkeampi kuin betonipontoonilaituri. Joo. Sanotaanko, että tuosta on nyt varmaan se 70-80 senttiä ja me silti joo, päästiin tähän. Tämä antaa vähän armoa myös sen laiturin korkeudelle. Että, joo. Että, ja vene on siinä, kun joo, se istuu on kyllä kiinni, että ei lähde niinku ihan herkästi. Ei, että kyllä se on todella, tämä on tavallaan tämä, nimenomaan tämä keula on tämän veneen niin mahdollistaa tämän. No mutta sitten lähdetään toteuttaa tätä suunnitelmaa, katsotaan mihin asti mennään, mutta se on pienet laituriraut menee vielä. Joo, nämä on itse asiassa aika vaarallisia, mutta tietysti näiden kanssa pärjää vielä, jos nämä olisi edes huomioraidat. Niin, mutta nämä on sitten itsessään ongelmia, nämä
luiskat, mitkä nousee joo. rantaan. Että, niin siinä kun... on niin kuin luiska ja ramppi tavallaan, mutta sitten se joo. tökkää tähän lähtöpäähän. Että joo, tässä joo. on sitten jo vähän kynnystä tehtävässä. Joo, ja tämä kaltevuus, mikä tässä on tehty, niin on ihan hyvä, mutta se vaan pitäisi jatkua ja, tänne. Nimenomaan. Tänne että, tota... Minkä takia se on näin? Miksei siinä ole sitä loppuluiskaa? Mä en tiedä, tässä tullaan varmaan siihen ajatukseen. Sanotaan, että esteettömyys on selkärangas Euroopassa monissa maissa, mutta ei vielä Suomessa. Ja tässä tullaan siihen, että siellä oltaisiin rakennettu monessa maassa tämä suoraan esteettömäksi. Tämä on yleinen, koko Suomessa voi sanoa, joo. merillä, järvillä, joo. tämä malli. Ja tästä tavalla, että vaikka tähän pääset, niin tästä harva menee. Että toki joo. voi olla mukana olevat luiskat, mutta sekin on vähän aivan. sitten... Luetaan. Joo, ja siis ongelmahan on hyvin helposti ratkaistavissa ihan ilmiselvästi, että ei tämä ole kyse kuin vaan lähinnä siitä, että tosiaan otetaan huomioon ja tehdään. Mutta kyllä mä tästä menen. Ja ottaa vähän vauhtia vaan täällä näin. Oho, ei mennyt ykköselle. Pitää ottaa vähän lisää vauhtia. Niin. Huiman näköistä. Noin paljon, mutta... Heti tulee tommonen pieni niinku runttaamisen meininki tuolle, no. että saa sen niinku... Ja kyllä se, ei se ihan... Niinku, just riippuu vähän vamman tasosta. No niin, oman muuten joo. Että kuinka pystyy hallittamaan. Joo. No mut sitten, joo, mitäs muuten. Sitten kun muuttuu betonilaitu, puulaituri, niin sorapoluksi, niin jonkinlainen no. polku pitää olla. Nämä itse asiassa on ongelmia nykypäivänä, että nykypäivänä on pyörätuoliin kaiken näköisiä. Mullakin on tähän eturengas, manuaalinen eturengas ja sitten on vielä semmoinen sähköinen. Ja tietysti sähköpyörätuolilla pääsee helposti. Joo. Niin, kun on vaan lisälaite mukana. Että joo. Tällä yksistään niin tämä on vähän, mutta kyllä me tämän kanssa pärjätään nyt. Mutta tässä joutuu ajaa vähän niin kuin keulat pystyssä. No just. Mutta olisi tärkeää, että nämä olisi... Kun näitä tehtäisiin semmoisella mahdollisimman pienellä murskeilla, että näissä rannoissakin voisi käyttää paljon hienompaa, joo. hienompaa materiaalia. Että. Se olisi paljalle jalolle kulkijallekin mukavampaa. Niin olisi, joo. Toki lapset tykkää heitellä noita kiviä. No joo, sekin. Että heti tässä niin kuin jo on joo. jo ihan hyvä tämä. Joo. Joo, ja luonnossa on monesti tämmöitä, että ei... Monesti semmoinen, jos on hiekkapohjainen maa, niin semmoinen tasoittaminen riittää. Joo. Täällä on sitten näköjään tämmöistä niinku meren tuomaa. Joo, täällä on vähän tämmöistä. Menee sitten jo vähän ryteikoksi. Että... Menee, joo. Näitten kanssa niinku pärjää vielä. Joo. Haravaa, kun vähän näyttää. Niin... Kaunis saari. Läpäsi ainakin sen verran testi, että tultiin nuotiopaikalle, keittokatokselle. Joo. Tämä itse asiassa ihan... Tässä pystyy ehkä pikkasen menee vielä jopa tuonne kalliolle päin, että pääsee merinäköaloille. Joo, ja... joo. Olisi makea päästä tuommoille kallioille. Joo. Tavallaan, että tehtäisiin sen verran reittiä. Niin, semmoinen tarpeeksi leveät pitkospuut joo. siihen, niin pääsisi tuohon kallion laelle. Kyllä. Kattelee ulappaa ja näin. No, niin. Se olisi makea. No niin, tämä on tämmöistä perus retkeilysaaritasoa, että vähän löytyy puita ja kirvestä ja tulisia ja... pöytäpenkkiyhdistelmää, mutta kyllä. päästiin perille asti joo, tänne. Kyllä tämä näyttää niinku ihan, että tässä ihan pyörätuolilla pärjää. Kulku on ihan ok. Että tästä voisi sanoa, että tämä on esteetön. No niin. No mutta tämä oli positiivinen tehdään. Yllätys. Kyllä. Joo, tämä on tosi hyvä. Sitten katsotaan toi hotellin helpotuksen puoli täällä. Kyllä täällä Inva-vessa oikein. Joo. Se on kyllä. yllättävää ehkä kuitenkin, kun katsoo, että niin kuin varsin vaatimattomat muuten, mutta sitten löytyy tämmöisiä rakenteita kuitenkin. Että kyllä tätä jossain kohtaa on sitten ilmeisesti kuitenkin mietitty. Että... Joo, ja kyllä tämä niinku justiin pikkusella fiksauksella, niin tämä voisi olla vähän loivempi ja pidempi. Ja sitten, mutta niin kuin sanoit, niin tämä saari on ihan mieletön. Joo. Että tämä on niinku tämäkin, missä me ollaan, niin aivan käsittämättömän hieno paikka. No täällä on puu C. On siinä ajateltu, että se on pyörätuolipaikka tossa ja sitten mahtuu, että se on ihan oikein niin kuin ajateltu. Joo. No.
Nyt aletaan lähestyä pelipaikkoja ja tullaan tähän ravintolan pihapiiriin. Tästä menee polku. Oikupolku menee siitä. Kyllä me tästäkin lähdetäänkö päästään. Menemään? Kyllä me tätä kokeillaan. Vaikka tie varmaan helpompi, mutta... Joo. Me ei nyt ravintola-antimista päästä nauttimaan, mutta päästään. Jääkaapissakin on lukko. Joo, kyllä. Mutta tota, niin perille päästiin tänne. Kyllä. Ja tuolla on joku tommonen pikkunen... Siellä on uimaranta. Joo. Ja sitten sen takana näkyy tuolla sauna, missä on myös yleiset saunavuorot. Että... Joo. Ravintolan pihaan päästään ja terassille, mutta sitten tuleekin sitten kynnyksiä vastaan, että näköjään sisälle asti. Niin... Sisälle on jo vähän haastavampi, että tarvitsisi vähän isompaa remonttia jo, mutta tähän kyllä. Terassille pääsee ihan mukavasti. Ja... Sitten kun olisi kyyppäri vielä paikalle, niin voisi ottaa kesäpäivän ensimmäiset. Mutta nurmipolkuukin pystyy rullailemaan. Joo, kyllä tämmöisen kuivalla säällä nämä nurmipolut on ihan hyviä, mutta sitten kun sattuu kosteen ilman, niin sitten nämä muuttuukin, että nämä muuttuu niin pehmeiksi, että tota, sitten se on paljon vaikeampaa. Sitten on hiekkatie tulee, missä onkin sit vähän hienompaa nyt sitä hienompaa tuommoista. Meneekö sit jo liian upottavaksi? Että... Joo, se voi olla, että se menee tota... No tässä on vähän pehmeämpää tämmöistä. Tää ei ole hyvää tämmönen hiekka, mutta tota... Tässä on varmaan vähän lyhyt matka tätä. Joo. Niin tota, tää on aika upottava malli. Tämän saaren iso ongelma nyt, kun me ollaan käyty tää läpi, niin tota, on tää luiska. Heti alkuun tyssää, joo, mutta sen jälkeen kun päästiin yli siitä tuolla sun suorituksella, niin... Joo. Ja jos tässä olisi niinku esteetöntä, niin tänne pääsisi aika moneen paikkaan pyörätuolilla. Ja se on muutaman kympi rappi. Joo, ihan siis satasien sanoisin, että osa. Sitten aletaan tekemään lähtöä. Ja... Kyllä. Se sujuu kutakuinkin yhtä helposti tai jopa helpommin. Tämähän menee alamäkeen tää lähteminen. Nyt menee, nyt on kun nostettu keula ylös. Se oli kaunis saari. Joo. Tämä edusti nyt tätä tämmöistä niin kuin ulkoilun kautta retkisaarisuun puolta. Yllättävänkin ehkä oltiin jopa, voisiko sanoa, että positiivisesti yllättyneitä. Kyllä. Muutamasti, kunhan tuosta laiturista päästiin. Niin, nimenomaan tuosta laiturista kun pääsin, niin sitten oli paljonkin paikkoja, mihin pääsin. Ja hieno, kaunis saari on ihan oikea nimi. Joo, nimi, että makee paikka. Mä lähestytään Vallisaarta. Kyllä. Ja tämähän on nyt jo sinänsä niin kuin erityiskohde, että sulla onkin ollut jo vähän näpit pelissä, niin kuin, että miten Vallisaarta lähestymistä parannellaan. Että. Joo, me tehtiin sinne ensimmäiset pellit, just luiskapellit noihin laitureille ja kaiden jatkot, mihin myöhemmin tulee sitten lisäkaiteet vielä pyörätuoleille. Joo. Että pikkuhiljaa niin kun tää satama rakennetaan esteettömäksi. No niin, sitten seuraavaksi mitä ajattelin, niin oli tässä, että lähdetään koittaa hakea sitten tuommoista kallioluotoa ja katsotaan, että miten tämmöisellä keularampillisella veneellä päästään tuonne ihan niin kuin uloimpia luotoja ja otetaan suunta länsitoukkiin. No niin. Päästäisikö me tänne, missä on noi linnut? Joo, varo tuolta tulee vaan sitten kiveä tuolta, niin tuosta missä on toi lohkare. Niin. Nyt jos vetää suoraan sinne lintuja kohti, niin sit tästä jo alkaisi kaiketi mennä suunnilleen. Että. Varmaan uloin saari, mitä tässä on. Joo, nyt ollaan kyllä ihan tosiaan niin kuin ulkokantturalla Helsingin saariin. Että... Täällähän on hyvä rullata. Täällähän ei ole mikään tota,
Täällähän pystyy ajelemaan vaikka kuinka. Nämähän itsessään jo aika esteettömiä tämmöiset saaret, että ihan hyvin. Retkipaikkana toimiva. Että. Todellakin, joo. Todellakin. Tuolla sitten tosiaan näkyy tota kyhäelmää tuolla niin. Kallion lomassa. No. Että. Siellä on jonkun sauna. Se on joo, olikohan se nyt Mikan polttarisauna nimellä. Että. Thank you.